Muistan kun nousin silloin morfiinipäisään sairaalan sängystä huoneen kattoon ja tsiikasin sieltä, että mikä meininki. Luulin, että lähden taivaaseen. Sitten vaan alas. Kiitos. Miksi oot täällä? Terapia olisi kallista. Nää leffat on ilmasta tehdä. Eli haluat katsojia. Niin kai me kaikki halutaan. Ei kaikki. Kai se olisi kova, jos joku näkisi näitä. Varmaan tulisi paremmin myös töitä, jos joku tietäisi. Joku voi myös saada omaan tilanteeseen jotain. Mut joo, täysin itsekkäistä syistä tässä ollaan taas. Eli haluat katsojia. Niin kai sitten. Kannattaa miettiä, haluatko oikeesti. On laittanut jo kaiken someen, pahimmillaan psykomaniassa. Maine on mennyt niin monesti, että sen puolesta ei enää menetettävää. Kai näistä pitää kertoa, vaikka tekisi tästä vähän pelle. Itekään oo uskaltanut itkeä yli 10 vuoteen. Jengi varmaan häpeä, mut kai mun pitää tehdä omaa juttua. Oot lestadiolaisesta perheestä. Joo, 8 sisarusta, kaikki päälliköitä. Sun toinen käsi on puolikas. Painin karhun kanssa. Näkisit sen ruton karhu? Ei nyt, siinä oli syöpäkasvain junnun. Muistan kun VTC romahti just kun oli ekassa magneettikuvassa. Kuulin sen siellä tuubissa radiosta. Selvisit siitä hyvin. Joo, meinasin kuolla, mut muuten hyvin. Ei se levinnyt kädestä mihinkään muualle, mutta isoimpia hoitoja aikaansa jonkun bakteeri. Oli näyttänyt siltä, etten selviä. Muistan kun nousin silloin morfiinipäisään sairaalan sängystä huoneen kattoon ja tsiikasin sieltä, että mikä meininki. Luulin, että lähden taivaaseen. Varmaan karu lapsena sairastaa. Se oli paras ikä sairastaa. Sen ikäisenä ei tuu mitään angsteja. Menee eteenpäin vaan. Siellä oli myös lapsia, joilla paljon pahempi tilanne. Oli ne miettinyt pitkään joutuuko amputoimaan käden, mutta Suomen päälliköimmät kirurgit leikkeli kello ympäri. Hyvä siitä tuli. Eikä maksanut meille mitään. Onneksi ei olla Jenkeissä. Oot onnekas. Niin yritän ajatella. Varmaan vaikuttanut myös aikuisena psyykkeeseen. Niin kai. Tää kaksisuuntainen on kyllä pahempi kuin syöpä. Miten pärjäät sen kanssa? Kauan se otti, että tämän kanssa oppii elämää, mutta ei tässä kauhean valmiita olla. Et varmaan tuu oleenkaan. Jep. Jos meinasin kuolla syöpään, niin olisin voinut kuolla tähänkin. Joskus ennen lääkitystä ollut niin syvällä, ettei ollut mitään muuta mielessä kuin, että miten täältä pääsis pois. Karu, miten syvälle voi päässä vajota, vaikka ei elämässä tapahtuisi mitään. En oo kuitenkaan yrittänyt mitään. Sain mennä aina porukoitten luottoipuun. Se pelasti. Oot onnekas, että on semmonen perhe. Jep. Jengi sanoi, että itsemurha on itsekäs murha. Tietysti on mut paha kenenkään ainakaan syyttää, jos joku ei löydä enää muuta ulospääsyä. Sitten aina masennuksen jälkeen puoli vuotta myöhemmin jumalmoodissa ja täysin irti. Niistä vois kirjoittaa jotain kontsokampetta. Nykyään aina kun menee hyvin, niin miettii, että meneekö jo liian hyvin, että onko tää maniaa ja pitäisikö lisätä lääkettä jarruttaa. Mania on ihmisen parasta aikaa, jokaisen pitäisi kokea se joskus. Me ei tehdä mitään, kun mietitään mitä muut siitä kelaa. Maniassa ei ole sitä ongelmaa.
Mut se kostautuu myöhemmin. Miten se kostautuu? Masennus ja häpeä. Oispa aina mania. Itsekkäästi kelaa aina vaan omia juttuja, vaikka kaikilla on kaikkea ja maailma on mullin malli. Kai se menee niinku Kendrick sanoi. You can't help the world until you help yourself. Yrittää tässä 35-vuotiaana ymmärtää kai itteensä. Äijällä taitaa muutenkin olla ego. Joo, ego on isompi kuin rahoilla, niin muutin tees omalle. Kai se ego on myös ujouden ja huono itsetunnon kilpenä. Kelasi, että nousee aina maniassa kusipää. Sitten tajusi, että se on aina siellä. Maniassa se vaan tulee esiin. Mut tykkään nykyään elää tylsää elämää, niin se on hyvä, että joskus elänyt senkin eestä. Meikäkin on tyhmä äijä, mut visuaalinen silmä maksaa laskut silloin kun maksaa. Saan tehdä harrastusta työkseni, mulla on huikea perhe ja muutenkin saanut elämässä kaiken. Paitsi emäntää, mut sekin on vaan oma vika. Silti joka kevät miettii, onko tässä elämässä mitään pointtia. Oot etuoikeutettu, todellakin. Monella ei olisi mahdollisuutta jäädä murehtiin näitä. Alkaa aika loppua, ei kukaan muutenkaan jaksanut katsoa tänne asti. Sä oot tärkeä, sä tuut unohtuu. Enkä edes kertonut vielä mitään. Pelkästään sen mitä halusin kertoa. Äijä on kyllä maailman paskin terapeutti.